silleen peittyy. Joo, tää menee kaikki. That's about it. Korkki kiinni. Se pitää kans olla kunnolla. Ravista. Oi vittu, toi muuten on. No niin, tohon keskelle vaan. Iski siihen päälle. Siihen päälle vaan. Tänne haluan nähdä. Niin sanoo se on. Niin sanoo. Mä voin rällätä mopolla tässä takalla. Älä rällää. Tolleen missaat vaan. Niin. Sit vituttais. Oh, come on. Ei vittu, jos toi muuten... Toi sellai... Hei, kahvia viedä hätäkin. No ei. Haetaan! Joku vilkutti sulle tästä autosta. Se oli... Ei voinut viluttaa. Kyllä se on joku tykkö. Voisiko tulla Marni tulemassa treeneistä? Ei se ollut Mario, se oli vaaleahiuksena. Tästä se oli muutama hullu. Mä haen pahvin ja laitan tohon viereen. Et ehdi enää. No vittu, laita vaan. Laita siihen sillä, että se näkyy kyllä. Ville istu tuohon, että saat kameran makaaksi. Se vaan. En mä tätä rumaa halua. Tiedän miten mä laitan sen. Kiekokasa on loistava. Aha. Jos tää vittu kusee, niin mä lähden menemään. Sit itketään. Sitten mennään soittaa vaan. Pääsetään joku Ota hirveä kauempaa. angst-biisi. Joo, kyllä on totakin. Kypärät päähän tehdään tällainen. Jone. Ota kauempaa hei. Joo. Näkyykö se pahvi lähtee? No joo, jos. No niin nyt. Mä vaan katon. Zoomaa ulos. Ei se ole vielä edes pullistunut. Nyt. Oho, Jumalauta! nyt lähtee. Kauempaa. Hiljaa. Nyt hiljaa. Kato, etiketti vaan venyy. No niin, nyt hiljaa. Kato. Älä hajoo. Hiljaa. Jumalauta! Ihan mukava. Just näin. Taas luonnonystävät ry.